Semyon Karhu syntyi Kalevalan piirin Latojärvellä vuoteen 1933 asui lastenkodissa Enonsuussa. Sitten hänet siirrettiin Uhtoalla nykyisessä Kalevalassa olevaan lastenkotiin. Sodan alettua Semyon Karhu oli töissä sotatehtaalla Uralilla. Vuonna 1943 hänet otettiin sotakouluun, jossa hän sai muutaman sota-ammatin. Hän pystyi konekivääri, miinanheitin, tykistö sekä ilmatorjuntamieheksi. Karhu pääsi rintamalle kesäkuussa 1944 ja joutui heti osallistumaan suurhyökkäykseen Syvärillä. Semyon Karhun ilmatorjuntamiehen taistelutaipale jatkui Karjalassa, Aunuksessa ja Pitkärannassa. Alikersantti palkittiin useilla mitaleilla alas ammutuista vihollisten lentokoneista. Sittemmin heidän ilmatorjuntadivisioonansa siirrettiin Kuolan Niemimaalle. Voitosta hän sai kuulla juuri siellä. Sodan päätyttyä Semyon Karhu jäi armeijaan, opiskeli upseerikoulussa ja sen päätettyä palveli upseerin eläkkeelle siirtymiseen asti. Lapsuudesta asti urheilu oli Karhun elämän erottamattomana osana. Se auttoi niin sodassa kuin sodan jälkeisessä elämässä. Nykyäänkään tämä mies ei istu kädet ristissä, vaan hoitaa kesämökkihommia ja auttaa naapureita ja läheisiä. Onnittelemme veteraania syntymäpäivän johdosta, toivottaen terveyttä, rauhaa, hyvinvointia sekä pitkää ja onnellista elämää.